Tää nyt periaatteessa biisit, mitä me ollaan ikinä vedetty. Fall on Star esimerkiksi, ollaan vedetty Ice Cream Summer, Lightning Bar Blues. Uusia vanhoja biisejä. Mitä? Onko meiltä ei ole paljon täällä? Oi mitä, ei ikinä. Joitain niistä ei ikinä vedetty livenä. Joo. Me vedetään kiireeltään ja jatketaan matka. Joo, me tultiin heittää sanon moi. Ja se on kiva tavallaan, me tultiin sen Rio Niskalaukauksen tilalle. Se oli perätragiikkaa vähän. Niin, vähän palveluksena oli. Sillä että kun ensi vuonna on tarvitsen jäädä niin pääsin pää keikka, mutta päätettiin, että on kiva tulla tekee iltapäivällä, kun skidit joutuu lähteä himaan. Niin, normaalisti skidit, jotka ei näe meitä, niin ne tähän aikaan päivästä pääsee. Vanhemmat pääsee tänne himaan, kun muuten me ollaan yleensä keskiyöllä. How you feeling? On hyvä fiilis? Alright! Kuten sanoin, mulla on Jumalan henkilökohtainen puhelin. I got God's personal phone number. I ask him not to rain on our gig, okay? But don't worry about a thing. Late at night as I lay down to sleep, think of all the secrets people keep. Like how I feel for you, do you feel it too? Or is it something we have to lead to? We're just two people watching time fly by, building itself, the astic climb. But we are young and strong, we can carry on, find a little paradise of our own. Cause no one saves the day if no one else is gone. Cause you're a day made of dollar show. Hey! Just think about how lovely life could be, excluding all the man-made misery. If we're too far behind and really out of time, is there another world they plan to find? Many dreams of you that we never caught. Just a day later, got a show. We're all just out of people. Oh, we died to fall in love. Feelings that we fought, dreams we never caught. Just a day later.
Keep warm. I don't need no guy.
negatiivisesti mä oon sitä mieltä, että ollaan positiivisia. Joo. Sitten se on imartilaisuus jotkut vaikutteita meistä. Jos suoraan yrittää kopioida, se on vähän kornia, pitäisi oma tyyli olla kuitenkin vähän enemmän. Niin sillä lailla, meilläkin on. Otettiin ihan mekin vaikutteita kaikista niinku Rolling Stonesista, Little Richardista, Ramonesista, kaikki meiltäkin on sillä, mutta meillä on oma juttu. Ja se on niinku Guns N' Rosesikin päävaikuttajana oli Hanoi Rocks, mutta niillä oli se oma juttu, että sen takia ne toimii. Et sillä lailla. Tuohan toimii aikuinen. Imitation is the sincerest form of flattery, as they say. Let's rock again, alright? We keep warm. No fucking rain. I got a deal with you, God, remember? Okay, let's go. What the fuck is going on in Corso, Ankara? What the fuck kind of place is this? Are you all crazy and out of your minds? I tell you, I bet you're not crazier than me. You gotta be crazy to maintain your sanity in this world. And you're sane, guys. That's exactly why you're going crazy.
Driving into the darkness,
keep a fire burning. Se on uutsingle ja tolla. Siinä vaikka annettiin fanille jotain kuunneltavaa sijasta, kun seuraava long play tulee. Se oli niitä vanha biisi, joka oli, se oli tuo tota... Se on varastossa. Varastossa 24 vuodesta lähtien. Et sit on niinku pitemmän aikaa. Mä löysin vanhoja demoja, kun me kuuntelin sitä vaikka, kun ne oli julkaisemassa suudestaan, että Suicide on the Movie Back to Mystery City jälkeen, ja sit kävi ilmi, että näitä oli. Se boksisetti vai? Ei vaan, nehän ne on vieläkään tehnyt sitä, niin piti olla remasteroituna. Joo. Sillain. Ja onhan se levitetty, se on yksi japanilainenkin laulaja levitti se kerran Lontoossa, mutta oli karseen versi, mä en tiedä. Se oli ihan riimaava. Joo, et tota, se on ollut 24 vuodesta. Paljon niinku kirjoitusprosessissa tällä hetkellä, me käydään läpi idiksi, niinku, mutta se on mitä me tosiasiassa on tehty. Ja sitten heitetty vähän keikkoja tässä välissä, mutta enemmän tämä on mennyt kirjoituksia ja niin edelleen. Niin, me katsotaan seuraavaa LP:tä eteenpäin. Niin. Se on meillä on jo aika monta biisiä puolivälissä. Meillä on puolet biisiä. Mä tiedän, sanotaan, että kolmasosa. Joo, varovasti sanottuna niin. Tarkoitus on saada se vuoden loppu meistä valmiiksi ja ulos ensi vuoden puolesta. Me ollaan aika paljon studiossa. Joo, loppu. Paljon.
musiikki on tätä kehittyy. Sä koko ajan siellä, mitä tekee, niin tätä, koko ajan yrität tehdä sitä paremmin ja parempia biisejä, parempia uusia juttuja tuollaista. Ja laajentaa skaala. Niin kun mäkin tein sen solo. Ohjelma se on solo juttu, kun toi Beats and Styles, DJ Alamo, DJ Controlin kanssa. Tuettiin se Renegades-biisi, tuli tosi hyvä. Joo, me tulemme mennä videoon. Me tehdään kai video. Me tehdään ensi viikolla, niin sitten tulee hyvä. Musta vähän soluttautu rock'n'rollin tuohon hip-hop-rappuun. Sillä lailla funk with punk. Soda pop. Yeah, anyways, how long is this gonna last? Because we gotta go on stage. 5 minutes. Yeah, good, because my man took an anchor and I'll back your babies in person. Kick around when I'm down. Maybe steal my credit card. Excessive clown. Motherfucker once might have had a hit, but yesterday's news now no one gives a shit. In the void of my depression time, fought my way back to a better life. Yeah, but I'm so jaded. Too fast, bit much, too much love, tragedy.
it's like tragedy. An everybody seems to me I heard today. It's a little bit too fast, a bit much too slow. Tragedy. Nothing was about a symphony I heard today. But that'd be too fast, bit much too slow. Ei me tarvitse pyrkiä mihinkään tuollaisiin. Me ollaan helvetin hyvä rock'n'roll-brändi ja se on niinkö kaiken alku ja loppu koko tässä. Joo, ja me levitetään sen. Vaan että jengi, tietenkin kun tää on julkista duunia, niin jengi tietenkin kiinnostuu meidän yksityiselämästä välillä erittäin loukkaavasti jopa niinkö. Mutta se tulee, it comes with the territory, niin jos sanotaan. Joo, muussa maailmassa mä oon nyt juuri levittämässä mainettamme ja tehdään kaikki tarpeelliset haastatteluita tollaan, mutta meidän maine kiirii meitä ennen, että sen takia me ollaan aina ajoissa meidän kaikissa keikoissa. Okei, okay, onko siinä kaikki tällä hetkellä? One more question, please. Okei, okay, go ahead, shoot. Voitteko te kertoa teidän uudet kitaristista? I want to kertoa teidän uudet kitaristista? Ei voida, se on ihan paskapää. Vedetään turpaista tänne lavalle, että kaikki näkee. Okei, okay, siinä se. Kiitos. Jatketaan myöhemmin, okei? Okay? Hei! Go! Yeah! There's a place up ahead and I'm going. If the skies cause my feet can't fly. Come away! Thank you.